Tästä meillä on 10 000 euroa ja meidän takana on 100 Imus Plus jäsentä. Ja jos ne saa meidät tänään kiinni, ne voittaa 10 000. Lähdetään karku. Ei saakeli. Ei vittu, ei päästä. Jokainen karkureista on 3333 euron arvoinen. Mutta mihin vittuun se 1 euro jää? Kysympähän vaan. He saavat 20 minuuttia etumatkaa. Mä olen 20 minuuttia. Hanaa. Jos karkurit onnistuvat pysymään piilossa 6 tuntia, he saavat pitää rahansa. Ei saatana. Etsijät saavat karkureiden sijainnin aluksi 1.5 tunnin välein ja pelin edetessä tiheämpään tahtiin. 10 000, ymmärrättekö? Karkureiden täytyy suorittaa riskialttiita tehtäviä. Jota tekemällä me voidaan aukaista uusia kaupunginosia, missä liikkuu. Toivottavasti pojilla on hyvä kunto, painetta lompakossa ja pakosuunnitelmat kunnossa. Vaan meillä ei ole mitään suunnitelmaa. No mä yritin viikon ajan soitella sulle, että mitä tehdään ekana. Sanoin, että katsotaan pelin aikana sitten. No katsotaan nyt. Joo, no niin. May the odds be ever in your favor. Vittu, mä oon ahista. Hei, pääkysymys tänään. Kuka jää ekan kiinni? Konsta. Konsta. Kyllä se Konsta varmaan jää. Äijää! Tämä on pahenee! Ei tippa tapaa. Ketä jää ekan kiinni? Mä veikkaan Olli, mutta rehellisesti niin vittu Konsta. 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 Konsta, se olisi helppo. No Konsta, se on varmaan tuo jonkun luukun alla, mikä me avataan vahingossa. Konsta, koska se on niin. Mistä mapsi onta? Mapsi. No mikä tämä on? Rehellisesti, ottakaa Konstakin. Ottakaa Konsta ekokin. Mä heitä siellä vähän ekstraa vielä. Mä lähden hakemaan Konsta. No niin. Metsästys alkaa! N.Y.T. Peli on alkanut. Pojat näyttääkin olevan jo hyvässä vauhdissa kaupunginosien avaamisen suhteen. Ja siitä tilaa valkoinen nappula sinne ylhäällä. Tossa. Yes, kiitos paljon. Come on, avat. Kiitos. Jos jengi saa sijainnin tästä Vallilasta, niin arvaa 100 varmasti, että mennään Pasilaan. Karkureiden sijainti on paljastunut etsijöille. Saatiin eka sijainti. Eka, liesijainti. Se on triplas. Paljastu, että ne on jossain Pasilan lähettyvillä, niin... Ei vittu, mä sanoin, että ne menee Pasilaan. Nyt juohtaa vähän. Ei sitä 10 000 kävelle saa. Ollaan Huukon kanssa taksis. No, meno triplaan. Voi saada takselle, on tänään ajettavaa ja paljon. No niin, eli avaa se tehtävälista. No niin, tehtävälista. Heitä kiveillä 5 leipää, nosta lippu salkoon, käykää kirkossa. Ei, eihän me voida mitään noita tehdä. No ihan mahdottomia. Käydään ostamassa koripalloa ja mennään kentälle. Hei, ole pelikoneesta 5 euroa voitolla, onko sä hyvä niissä? Onko mä hyvä niissä? Se on vittu tuuri peli. Nyt me ollaan melkein samaan aikaan, kun se sijainti tuli, niin me ollaan täällä Pasilassa jo. Vauhilla. Näkyyks? Me laittaa housu tiukemmalle. Pitäkää tota hetki. Missä on urheiluliike? Kramppa jalat. Tän on eksynyt jo vittu kilpailijoita. Anteeksi. Kiitos paljon, sori. Aika kori, anteeksi. Me ei voi tästä niinku lähteä oikein mihinkään. Kautta. No koripallo on aika kiire. Siis keltapaataiset ihmiset tulee kysymään, että käytinkö me täällä, niin sanotaan eikä. Kela jos on tulossa välissä. Ihan varmana on. Siis kela jos on tulossa välissä. Ihan varmana on. No mennään sivuovesta. Vittu, mä pelkään keltapaataisia ihmisiä. Ei vittu. Ei vittu! Mitä? No niin, karkurit saapuu. Liku. Nopea vaihto. Ei saatana. Huolehtikaa, että jengi näkee teidät. Ja sit lähette täysiä karku. Kiitos, katsellaan. Moi kaikki, tässä Jokrates. Kaukaa kuuntele muu sinkku Rio. Nyt pitää olla koko ajan silmät auki, koska ne on... Ai sen saada kiinni. No. Anteeksi, mitä? Ei, väärä porukka. Ei! Olli, seis! Ei ole
Vittu! Missä se voisi olla? Hei, hei, no niin, no niin, mennäänkö me nyt vaan sinne kentälle? Mennään kentälle. Mennäänkö me vaan syvemmälle? Paas. Hei, ulkoiluta koiraa 5 minuuttia. Joo. Oliko? Oli, oli. Oikeasti. Okei, no kysytään uudestaan. Me heitään nyt ne koriin. Miks? Mitä? No kysy. En mä käsin. Se on koira. Tää pittua ukko tsokee. Joonatan. No. Miks sä me kysytä? Me ei kysytty mitään nyt siltä. Hän piti kysyä sitä aluksi, että missä pittuus on se kenttä. No pittu, en minä tiiä. Ois vaan valilla paremmin, kun pitäisit pääskiin. Minä? Läpsikkönen mun pärsi. Mä en halua uskoa, että ne on täällä missä, kun täällä on kaikki muutkin. Mä rupeen miettimään, mihin helvettiin ne olis mennyt. Hopeavuoren katu, jos etitte meitä, niin kattokaa videolta. Pikku vinkki teille. Ei täällä mitään koripallokenttiä ole. Siis otetaanko me sijaintikohta tänne ja me ollaan ihan kuseessa. Täällä on 10 minuuttia. Oikeasti? Oikeesti? Joo. Ei pi... Nyt juosta. Jos löytyis koriin, niin voitais juosta vaan pitkälle ja pitkälle. Mut rehellisesti en veikkaan, että ei niitä strippulas varmaan oo, koska kaikki varmaan ajattelee, että ne vois olla siellä. Joten mitäs nyt katon, että mihin päin mä lähden? Tuossa on kori! Onko? Ala! Onko kori? Eikö? Sä just sanoit! Sä et voi sanoa, että siinä on! Tuo löytyi korilta! Vittu, se on kiikku! Ei jumalauta! Mä tässä nyt etenen, mulla ei niinku mitään plääniä. Mä mietin, jotain puistoja, jotain sellaisia niinku semi-syrjäisiä paikkoja ehkä. Oho! Ovatko nuo punaiset pisteet kaikki todella Imus Plus -jäseniä? Onpas niitä paljon. Mä on pakko päästä helvettiin täältä. Hei! Mitä täällä tapahtuu? Tuolla kori! Onko? Tuolla kori! Yes! Clutch! Hiljaa! Buckets! Ei, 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 ei. Menkää ottaa levyjä, korsta levyjä. Viiskö? Minä heitä. Ota kamerat. Miksi sinä? No niin, hyvä. Häh? Ei vittu. Ei, ei noin, pidä noita. Raha. Yes. No niin. Hyvä. Yes. Kolme. Oli meillä aika. Ei paljon. Heitä nyt. Mitä? Yksi vielä. Joo, se on varmaan vieläkin täällä alueella. Mä otan seuraava kannalta. Käyntiin. 5 minuuttia sijainti. Nyt pitää saada se kori. Ei! Ei! Vittu! Vittu! Ei! Ei vittu! Tuolla on joku! Ei vittu! Gotcha! Me tarvitaan taksi. Minä Joonasta. Kannattaa muuten kuunnella kaikkia ääniä, että jos kuuluu huutoa tai jotakin, jos tuntuu tuttua ääntä. Ei! Tää onhan tällä niitä piilopaikkoja, mutta kyllä 3 äijää, jos ne liikkuu kimpassa, niin kyllä ne näkee. Poikien on parempi pysyä valppaana. Ei oo vittu todellista, ei oo todellista. Mä niin toivon, että ne tulee, tiedätkö, tossa bussista ulos ja... Ei näy. Vittu, Joona ei vastaa vieläkään. Se on jäänyt varmaan kiinni. Se olisi pitänyt sanoa jo. Se on pakko olla jäänyt kiinni, ei se. Se on, Joona on tällä hetkellä keskellä tätä ympyrää. Halo. Missä nää oot? Täällä ihan missä oltiin äsken vieressä, huijasin yhä ja mä menin nurkkaan talousisalle. Mulla on taksi tulossa. Mä kuulen täällä on porukkaa. No niin, varo. No niin, mä... Vittu, sä näet, että sä kuulet, että tuolla on porukkaa. Kuulitko?
Stockholmen jotain toisiin imusplussalaisiin, mutta tule. Ei näkynyt mitään vai? Mutta melkein miettii sitä, että oliko tämäkin joku harhautus. Mä luulen, että ne yrittää nyt vaihtaa sitä kaupungin osaa. Niin, tässä taksi vaikka tänne päin vai? Tuolla on keltapaita, tuolla on keltapaita. Oikein. Jos mä tämän tien ylittämisen aikana näen keltapaitaisen, mä meen polvilta ja laitan kädet selän taksi. Missä vitussa se taksi? Onko se tuossa? Oikeesti tää on sairainta paskaa ikinä. Jone, tule! Tuolla. Broidit, mä vannon. Joonatan pääsi kuin pääsikin pälkähästä ja on nyt symbioosissa Ollin ja Konstan kanssa. Bändi on jälleen kasassa. Aika hyvä tuuri, Imo, mutta onko jatkossa? 100 Imus Plus -jäsentä on nyt vihaisempia kuin ämpärillinen ampiaisia ja pörräävät aivan poikien kintereillä. Ihan sairasta tää peli. Miksi me ollaan otettu noin paljon noita? Me oikeesti olisi paras tehdä joku, me saa tehtyä joku juttu, että me saa ihan uusi paikka auki. Tuossa on pasians. Noniin. Ala klutsaamaan. Jätkät, mulla tulee huono olo, kun mä pelaan tätä. mä en pääse läpi tätä. Tää on oikeesti mahdotonta. Ei. Ei ole pattitilanne. Oikealla. Mitä? Näkikö? Ei. Näkikö? Ei nähnyt. Onko varma? Onko ihan varma? On. Jatkokävely. Mä oon kyllä oikeastaan aika pitkällä, kun miettii. Ei hyvä. Mä oon oikeastaan aika tosi lähellä. Mä oon oikeasti oksana. Ei nyt olla lähellä. Mut me istutaan bussipysäkillä. Näkikö? Ei. Nykä tuolla alaspäin. Nykä tuolla. No, kapasin läpi. Kapasin läpi. Oikein. No niin. Honoo. Pitäisikö mä napata tuo haaga auki? Mitä haagessa on? Apteekki. En minä tiedä. Ei siellä ole mitään. Okei, no niin, no ehota sitten jotakin muuta pitua älykää. Mä ehotin just Sörnäinen tai Hermanni. Hermanni sopii sulle vitun pelle saa. Niillä on niin paljon niitä kaupunginosia auki nyt, että näyttää siltä, ettei hyvältä näytä. Karkurit voivat liikkua nyt myös Kalliossa. Oikeesti mä oon vaan iloinen, että mä oon tässä mukana. Siis vittu, tässä on koettu kovia. Kun mä en jaksa juosta. En mäkään pysty. Hei, mikä toi on? Tuolla voi olla vettä. Moi! Moi! Hei, tosi outo kysymys. Onko sulla ämpäriä, jonka voisi täyttää V:llä? Miten pitkäksi? Ihan hetkeksi vaan. Mitä sitä käyttää vaan siis päät siellä V:llä? Okei, mä vähän huulun. Jätkät, päätä ämpäri. Siis kaikkiin. Kaikki käyttää. Käytä nyt! Lopeta miettimään. Ottakö se kylmälle? Kuulostaa vähän siltä. Mene. Mä tiedän, miksi mä koitin hengittää tuolla V-alla. Niin mäkin alkoin miettiä, että miksi sä alkoit yskimään, että ei sen tarvitse tukehtua. Okei, kippaksää pois vaan. Hei, tää etenee hyvin. Sörnäinen. Mä oon vaan Sörnäinen. On vaan. No niin. Yes. Nice. Kerrankin meni oikein. Me päästiin nyt bussiin. Me mennään Sörnäiseen. Lähdetään Sörnäisiin ja... Kaikki muut on just siellä suunnassa, niin me ollaan menossa. Ahistaa vähän kävellä täällä. Nopeasti nyt tästä. Taas sitten riski. Tää on riski. Me saadaan Redistä koripalloa. Niin saadaan. Onko riski? Ja meillä on seuraavana suunnitelmana mennä Rediin, koska no, kaikki meni nyt tonne. Ussaakin. Kuuluu vaan juoksua, vaikka niin oli heti ihan paineessa. Kauppakeskus Redille. Okei, okay, no niin, let's go. Meillä on ihan paskat sekäis, me jäähän täälläkin. Ootetaan, jos ne tänne tulis. Niin, XXL. Mä olin vaan liikkuma. En mä tiedä. Mulla on putin, että se on niinku tuolla, tuolla päin. Mulla on aika vahva fiilis siitä. Käyn katto. Vittu! Alhaalle terveisiä. Noni,
Sinne meni ensimmäiset 3 000. Saa nähdä, onnistuuko Olli ja Joonatan pitämään loput rahat itsellään. He saavat paeta vapaasti 15 minuutin ajan. Täällä on 2/3 mukana. Pysykää karkusalla. Me hoidetaan homma. Lacking. Tässä kyllä moni sanoi, että Korsta jää eka kiinni. Oikeesti? Joo. Siis alha. Siis mä olin oikeesti tästä porukasta ainut, joka yritti pitää mennä karkusalla. Se oli nuitten idea tulla tänne etsimään koripalloa. Joku sai 3 kiloa, eiköhän mennä katsomaan mikä meininki niillä. Oi, onneks olkoon. Kengä nauttii, katsokaa tää äijä. Tää downgradettiin valomieheksi. No miltä nyt tuntuu? Eteenpäin, seuraava kohti. Mua vähän jännittää. Tää voi... Tässä on potentiaalia olla päivän isoin farssi. Mä oon oikeesti itkeä, jos täällä on keltapaatissa. Mä alan itkemään. Siis mä oon niinku aikuinen mies, alkaa vaan itkemään. Voi ei! Karkkureiden sijainti on paljastunut etsijöille. Tästä eteenpäin sijainti paljastuu tiheämpään tahtiin. Hei, nyt se tuli! Lintsit! Ne on lintsillä. Ne on lintsillä. Mä sanoin sulle! Ihan meidän viossa. Montako yritystä me tarvit? Ostaa varalta joku 7 yritystä. Saanko aloittaa? Joo. Noniin, lähetä. Yes, kiitos. Kiitos, moi. Antakaa se tikkari jollekin muu. Vittu saat elukka. Clutch, silloin kun kämmenet hikoaa, se on väisä se hetki se. Pomsa sweaty, mom's spaghetti. You better lose yourself in the music. Karkurit voivat liikkua nyt myös Töölössä. Tultiin tänne lintsin kulmille. Se oli tossa rinkulan vieressä vähän epäilyttävästi, niin ne on lintsille mennyt nyt. Hei, saanko hattara? Se ohjaili, että syökää hattara. Eli sun täytyy syödä niinku... Miten niin mun? Sinun myös? Sinä. Mä en halua sitä. No en minäkään. Näytän siis kai, se oli ohje, että yhden meistä pitää syödä hattara. Ei ollut, vaan siinä luki, että syö pittu hattara. En mä halua maistaa sitä. Jotkut lapset sanoivat, että ne ei ole täällä, mutta mä en luota lapsiin. Koska siis me kysyttiin apua, että onko näkynyt, ja nyt ne ei ole täällä. Hei, onko se porapisäkki tossa? Oh. Syövi jengi oikeesti näitä hattaroita. Silleen. Se on ihan karseelta paskaa. Mä en ikinä syönyt mitään vastaan. Heitä roskiin, sä vaan vieläkään haluat syöstä. Kiitos Suomen kansa. Se oli päivän paski haaste. Niin, siis ainoa vaihtoehto on mennä tonne. Mennään tosta tuon välistä. Okei, eli sä nyt menet tähän isolle tielle. Mihin? Mennään sinne. Mulla on kampisa, kun me päästään tämän yli. Mihin me mennään? Häh? Joo, kamppiin, mutta minne siellä? Meillä ei mitään suunnitelma. Mä sanon, että Feng Shui yläkertaa syömään mäkkäriä. Mä oon aina syönyt tänään vielä mitään. Mäkkäriä? Missä vittu yläkerran sanon, että ottaa mäkkäri? Pitäisikö me mennä kamppiin? Silleen me saattaa mennä sinne, koska en ajattele, että porukka olisi menossa sinne päin. Näissä meidän ei pitäisi olla ikinä. Tuolla on keltaista. Häh? Missä on keltaista? Tuo kämpeli auki on kirkolla. Tuo ei koki porukka. Mutta tuollakin on joku junnu. Et me ollaan niinku vastuussa, jos nyt vois tulla tänne päin. No pitääkö vielä nopsaa, ne lähti tänne päin. Vittu. Tää voi olla viimeinen hetki, kun me jutellaan kahdestaan. Mä otan yhtäkään juoksuaskin. Tää on niin hyvä meistä niille, kun tää on niin iso, niin se on vaikea löytää täältä. Olli. No, keilaamaan. Okei. Okay. Pitää olla tarkkaan silmänä katsoa jokaista ihmistä. Ei, tää on ihan vitu HC. Miksi me tähän tullaan? En mä tiiä. Sijainti tuli muuten nyt. Ei vittu. Parempi pitää kiirettä. Kompi. Tää kertaa me ollaan nyt lähellä. Me ollaan kampissa. Keilaali on tossa. Oikeesti. Joo, mennään. Onko ok, että me heitetään yksi täyspäivä ja lähdetään helvettiin? Ei oo. Siihen tarvii ihan siis virallisen kuvausluvan. Mä oon vaan töissä täällä, teillä on lupa ja mä enää. Tää on paha. Meidän ainakin pitää päästä täältä pois. Me ollaan jumissa täällä. Meidän on pakko tehdä yksi haaste, että me saadaan myös teissi auki. Se on pakollista. Meidän on yksi haaste pakko tehdä. Oho! Sieltä pääsi kilpailijalta 39 sammakkoa suusta. No, on nyt ainakin rahaa, millä ostaa saippua. No mitä te kellaiset tehdään nyt tuon massilla? No joo, ekana mä varmaan menen tonne platsaan. Ota sieltä jonkun hyvä fiidin tai bissen tai jonkun. Aika läppä joo, en oisko lorattanut, itse saa kiinni. Mutta... No näytä vähän haukkaa sekunniaksi. Suutu jo! Mitä tässä nyt näin kävi? Sä tiedät, että viikko sitten mulla venähti nilkka.
Eli sanotko mulle, että kaikki johtuu sit vaan, että sun jalka on vähän yrähtänyt? Mä sanon, se johtuu puoleksi jalasta, puoleksi Ollin kysyäläisistä päätöksistä. Mitä Olli teki? No siis keksit, mennäänkö tänne, mennäänkö tuonne, mennään. Ja tiedätkö, kun on kuitenkin kaveri ja ei halua silleen... niin mä olin, tiedätkö, no hei, tiedätkö, hyvä idis, tehdään näin, että tää on sun päivä, Olli. Tiedätkö, sä koitat, yrität silleen. Joo, mun sepä pikku nassuka, Olli, ihana. Ja sit niinku lopputulosta menetään taas 3,5 tonnia sitten siinä. Et minkäs teet? Olli ei kyllä pärjää yksi. Mä oon varma siitä. Yksin Olli on niin heikko. Ollilla jää käteen 3333 euroa. Tää on ihan sairasta. Ja vartti aikaa paeta vapaasti paikalta. Mulla jäi aika paska fiilis nyt tästä kampista. Niin mä mietin, että pitäisikö meidän niinku ajaa kaikki ihmiset jonnekin ihan huitsin Nevadaan. Koitetaan venyttää tää mahdollisimman pitkäksi tää peli. Niin kuin näette, olemme päätyneet yhtäkkiä Uffiin. Käydään nappaamassa mahdollisimman isot, hyvät valeasut. Vittu, mä maastoon. Mä maastoon, me mennään mettä maastoon. Otetaan nuo. Sitten joku rossi. Onko tää hyvä? Sitten lähet. Pläni on nyt seuraavanlainen. Sijainti on lähetetty. Mä koitan löytää jonkun puun, mihin mä voisin kiivetä. Voi ei! Ollin sijainti on paljastunut ja etsijät lähtevät ryminällä häntä kohti. Lähtis missä lähtee? Sama platformi kohti. Let's go! Siellä on muitakin! No siis mä olin kaikista lähimpänä viimeisintä sijaintia. Se oli tässä jalkapallokentän lähellä. Tuli Ollin sijainti. Mä olen ihan tässä lähellä. Vittu, tää on tyhmää. Tää on ihan tyhmää. En mennä tänne mene. Mitä tuolla? Musta tuntuu kohta kuule, niin kiitä, että päästään juoksemaan. On semmoinen fiilis. On semmoinen fiilis. Jännitys tiivistyy. Nyt ollaan lähellä oikeesti. Mut täällä on kyllä moni muukin. Joka paikassa on minionei. Onpa kaunis puutarha. Katsotaas nyt tätä kauneutta vähän aikaa. Rauhoittavaa. Mua pelottaa tässä nyt enemmän se, että mä en oo nähnyt ketään pitkään aikaa, kun se, että täällä olisi ihmisiä. Keltaista näkyy. Oikeesti mä vihaan keltaista. Nyt voidaan olla lähellä. Nyt voidaan olla lähellä jatkin. Tsekataan. Raisanen kotti soittaa. Halo. Halo, mikä tilanne? Nyt sä soitat mulle, mä haluaisin vittu jahtaa joku. Joku jumi oli vittu makusta. Saatan! Ei! Ei! Vittu! Ei! Onneksi elää. Kiitos paljon. Ei vittu. Valitettavasti meillä ei kunto ja älykkyys tänään riittänyt. Onneksi alkaa. 10 tonnia. Älä käy tykätkö videosta. Eikö tykätkään videosta? Me ei nyt tarvita rahaa. Niin tarvita. Mut ei me tykkäykset oo euroja. Mutta Imus Plus on! Vain 6 eurolla voit tukea poikia ja liittyä yhteisöömme. Harkitse Imus Plus -jäsenyyttä, josta näet esimerkiksi pidennetyn version tästä videosta sekä podcastin, jossa voittajat paljastavat, mihin käyttivät palkintopottinsa. Sekä yli 100 vain jäsenille julkaistua videota, podcastia ja live-lähetystä.